kiitoksia. Annetaanpas Tommi Mujuselle ja Olli Siikille, hyvät naiset ja herrat. Kunnon aplodit vielä. Mitä kuuluu Tampere? Onko täällä kaikki hyvin? Tänä iltana hyvä. Se on hienoa, mahtavalla Tampereella. Mun nimi on tosiaan Ali Jahangir ja mä oon Iranista ja mä oon kasvanut muslimiperheessä ja mulla on erittäin vakava alkoholiongelma. Tietäis miten vaikeet olla kännissä ja terroristi samaan aikaan. Siitä ei vaatu yhtään mitään. Aina juttu, mitä voisin tehdä pöllin Finnaarin lentokoneella laulaa karaokea siellä. Ja satas elämä iskee tultaa ja koko elämä räjähtää. Onko matkustaja mukana? Tämä on Finnaarin lentokone suora Tampereen asinolla. Suomessa yrittää olla terroristi oikeesti. Siitä ei tule yhtään mitään. Mä oon pohtinut, mitä kaikkea mä olisin terrorista Suomessa. Mä tajusin semmoisen asian, että ainoa, mitä mä voisin tehdä oikeesti, on se, että mä menisin niinku tuohon Hervannan ABClle runkkaan. Tapio terroristia! Sekin väärä usko, sen mä laukean teidän naamalle! Kun mulle syötetään sitä, että mun pitäisi tappaa itseäni, koska muodottaa 72 neitsyttä. Hyvät naiset, että minkäinen taivas on sellainen, missä mun pitää opettaa sitä naista ottaa suihin? Sitten, ei noin! Come on! Tää piti olla taivas! 30 vuotta ollut kuivaa, nyt kun pääsee taivaaseen, siellä Päivi Räsänen vastaan. Tervetuloa! Se on. Kiitos. Se on. Se on hienoa nähdä nämä vähän vanhemmat henkilöt tässä, että ei juman kautta, toi mamu on ihan perseestä. Hyi, mitä se puhuu. Poliisin olisi pitänyt tulla jo. Ei tuu. Se on hienoa vittu. Kun mä katson tätä oikeesti, mä tajun, että Suomessa on oikeesti holtitonta maahanmuuttoa. Kyllä, tossa istuu yksi mun lisäksi. Ja me ollaan molemmat tossa vastapäisessä pizzeriassa duunissa. Huom, se joka ei räjähtänyt. Mut sekin hoituu, vittu. Tosiaan mä asun Suomessa 20 vuotta ja mä rakastan asua Suomessa, tietenkin. Mut mun mielestä poliittinen korrektius on vähän niinku pilannut meidän niinku maahanmuuttajien asemaa Suomessa, koska mä muistan silloin 20 vuotta sitten, kun mä muutin Suomeen, niin oli sentään jotain asennetta, kun käveli Hervannassa. Ja sit joku skinheadi huskannut toiset puolet, vittu nääkäri! Niin nykyään se sama jätkä hyppää puskan takaisin silleen, puhu, mamu! Mamu, kuin ne sai meidät kuulostamaan joltain pehmolelulta oikeesti? Soittiks ne vaan yks päivä Jani Toivola, että Jani rakas, nyt meillä on liikaa rasismia Suomessa, mitä ajattelit tehdä asialle? No mulla on tämmönen mamu-niminen pehmolelu. Se on erittäin hyvä, mennään sillä. Ja nyt me ollaan mamuja. Juman kautta oikeesti. Jani ei saa dissaa, Jani on oikeesti hyvä mies. Mä siis tykkään Janista. Antakaa rasistisimmat vaalit ikinä. Ja sit eduskuntaa valitaan tummaihainen homoseksuaali. Sitten se pistetään istumaan Jussi Halla-ahon ja Päivi Räsäsen väliin. Mitä se keskustelu oli ylipäätään mennä niiden kahden väliin? Jussi on silleen, psst, Päivi, tapetaan se. Ei me voida Jussi kun Raamattu kieltää. Mut se on homo. No mut sitä se on velvollisuus. Oikeesti, 2013 on tulossa ja me ei vieläkään ole täysin sinut homoseksuaalisuuden kanssa oikeesti. Mä tajusin siinä vaiheessa, kun oli vaalit tulossa nyt vähän aikaa sitten, nyt presidentinvaalit ja mä sanoin mun naapurille, että mä tuun äänestää Pekka Haavistoa. Niin se suuttui mulle. Sanoin, että et sinä Ali tajua sitä, että jos annat äänesi sille homolle, niin sit niitä tulee lisää Suomeen. Siis mitä? Tuleeks lisää homoja Suomeen sillä, että me annetaan niille niinku, siis yhtäläiset oikeudet meidän muidenkaan, kuten esimerkiksi adoptio-oikeus? Ei, niitä ei sillä tavalla tule lisää. Mä tajusin, miten niitä tulee lisää. Niitä tulee lisää sillä, että kaksi heteroa harrastaa seksiä. Joten jos todellakin pelkäätte sitä, että meillä tulee lisää homoja maailmaan, niin kannattaa ehkä lopettaa seksiharrastaminen kokonaan. Tai sitten pohtia niinku homoseksiä. Se on. Se on muuten, homoseksi on ainoa juttu, mitä feministit ei ole pilannut meiltä miehiltä. Siellä yksi mies on silleen, että se on niin totta, ja naiset on silleen, pssst. Se on se ääni, joka kuuluu, kun naiset menee kiinni. Mä en oikeasti vihaa naisia, mä rakastan naisia. Mä oon sellaisen kanssa naimisissa. Se on hienoa. Mä muistan, kun tapasin Jennin vanhemmat ensimmäisenä, siis se on suomalainen, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että mä oon vienyt suomalaisilta miehiltä yhden.
Mut sit kun me ollaan saatu semmonen pieni vauva, ja se on tyttö, niin mä oon antanut puolikkaan takas. Saatta tulla hakee jommankumman pois.